äskeiseen vielä lisäystä, että löytyyhän näitä tämmöisiä ihmisiä, henkilöitä, jotka tuolla keksii somessa kaikenlaista valheita siusta. Että oot tehnyt näin, oot ollut noin päin ja oot tehnyt sitä ja oot sanonut tätä ja et ollut sitä ja et ollut tätä ja näin. Ja sit se on kuin rikkinäinen viidakkorumpu tuolla ympäri somen palstoja näin, mutta tiedätkö mitä? Just se, olit se nainen, mies, kissa, koira, poika, auto, mopo, ihan sama, mikä se riittää, että sinä itse tiedät, mikä on totuus. Ne, jotka keksii sitä, tätä, tota, hei, ei toi ollut sinne, eikä tätä, tota, eikä sitä sun tätä, niin ei se haittaa. Antaa niiden puhua. Se riittää, että sinä itse tiedät, mikä on totta ja mikä ei. Ei mitään. Peace, love, rakkautta teille kaikille.